Terve täältä Helsingin Kruunuhaasta Goodspacein studiolta. Mä oon Siiri Salo ja mä oon Valven copywriter ja mä oon teidän juontajana tänään. Ihan ensimmäisenä teillä näkyy siellä ruudun oikealla puolella äänestys, jossa me kartoitetaan vähän, että missä vaiheessa te olette teidän tapahtumatuotantoa. Ja näette sitten itsekin vähän toistenne tilannetta. Tervetuloa tosiaan seuraamaan tätä meidän webinaaria kansainvälisen virtuaalitapahtuman ja showroomin luomisesta. Esimerkkinä meillä on tänään Case Raute RX. Me uppoudutaan tänään ensin siihen, miten koko konsepti syntyi, sitten uppoudumme tapahtuman ja showroomin käytännön toteutukseen ja lopuksi käydään vielä läpi vähän tuloksia ja sitten tulevaisuuden näkymiä Rauten tapahtumien ja muiden tapahtumien osalta. Voitte te koko ajan laittaa chattiin kysymyksiä ja me käydään sitten niitä loppupuolella läpi. Tämä tosiaan lähti tämä juttu siitä, että Vanerialan suurin tapahtuma Ligna peruttiin ja jollain oli silloin paikka iskeä. Raute haistoi tässä mahdollisuuden ja päätti järjestää virtuaalitapahtuman samoina päivinä kuin tämä Ligna olisi ollut. Koko ala koottiin sitten yhteen ja samalla jalkautettiin Rauten tulevaisuuden visio Future Mill. Ulospäin tämä näkyy kaksipäiväisenä virtuaalitapahtumana ja digitaalisena showroomina, joka havainnollistaa tulevaisuuden dataohjattua ja siistiä vaneritehdasta. Taustalla tapahtui kuitenkin paljon jo ennen tapahtumaa ja siksi tämän konseptin ympärille koottiin Rauten oma Dream Team. Tässä projektissa oli mukana Rautelta tietysti heidän markkinointi- ja dedikoitu projektipäällikkö. Nitro vastasi konseptoinnista, visuaalisuudesta ja suurista materiaalituotannosta. Valve vastasi tapahtumasta ja sen markkinoinnista. Wake Oneilla oli sitten showroom- ja virtuaalilavasteet ja sitten mukana oli vielä teknisiä kumppaneita Grassmann ja Bright sekä Rauten oma in-house-tuotanto. Tänään meillä on erittäin kova jengi puhumassa tästä aiheesta. Ihan ensimmäisenä meillä on Päivi Talonen, Rauten markkinointipäällikkö ja digistrategi, jolla on takana todella pitkä ura B2B-markkinoinnissa. Sitten meillä on Pauliina Kuokka, joka on Valven tapahtumaliiketoimintayksikön vetäjä ja tapahtuma-alan konkari. Tommi Palvimo, Wake Onein toimitusjohtaja, immersiivisen internetin kruunaamaton kuningas. Mika Suhonen, Nitron suunnittelija, ohjaaja, jonka käsistä on syntynyt lähes 20 vuoden aikana huima määrä erilaisia konsepteja. Ja sitten vielä Marika Tulivuori, Nitron vastaava tuottaja, jolla on 30 vuoden kokemus alalta. Ihan ensimmäisenä me hypätään sitten tähän briefiin, jota me käydään läpi Päivin kanssa. Päivi, puhutaan kohta vähän strategiatyöstä lisää, josta tämä koko homma lähti, mutta kerro kuitenkin ihan pähkinänkuoressa ensin, että miten päädyttiin juuri tähän toteutukseen juuri nyt. Hei vaan kaikille. Miksi juuri nyt? Siirihän sen tuossa jo sanoi, että eli mekaanisen metsäteollisuuden suurin tapahtuma Ligna, joka on joka toinen vuosi, kyllä peruttiin, mutta siinä vaiheessa kun me päätettiin, että me ei lähdetä mukaan, niin me ei uskottu, että COVID-19 antaa periksi ja että saksalaiset pystyisivät sen messun järjestämään ja otettiin ennakkoon sitten jo omiin käsiin se kevään tekeminen ja päätettiin, että korvataan se meidän osallistuminen virtuaalitapahtumalla. Ja siitä lähti koko pyörä liikkeelle sitten, että millä tavalla virtuaalitapahtumia ylipäätänsä järjestetään ja suuret haasteet sitten talon sisällä ensiksi, että miten saadaan se kokonaisuus hyvin kasaan. Mutta se sysäys sille oli se, että me emme uskoneet, että COVID antaa periksi matkustamisen ja sen takia katsottiin, että kuitenkin ihmiset ovat tottuneet tulemaan Lignaan joka toinen toukokuun toisella viikolla ja päätettiin käyttää se ajankohtasloti meidän hyväksi. Yes. Miten sitten, kun tässä on monella toimijalla lusikkansa sopassa, niin miten te päädyitte tähän monen toimijan yhteistyöhön ja miten te valikoitte nämä toimijat, ketä tässä on mukana? No ihan ennen sanoit, että äsken näitä strategioista ja konsepteista puhutaan
kohta, mutta miten me päädyttiin monen toimijan tekemiseen? Ensinnäkin mä tein aika ison benchmarkin eri yritysten kanssa, jotka olivat jo järjestäneet jonkunlaisia virtuaalitapahtumia ja myöskin virtuaalisia showroomeja, ja kävin läpi sitä, että kuka pystyy tekemään ja mitä pystyy tekemään, minkälainen työmäärä tässä on, ja sovittiin, että mun mielestä oli itsestäänselvyys, että me emme pysty tekemään asioita vain yhden organisaation kanssa, vaan että meillä on pakko olla useita toimijoita, jotka kukin ovat niin eksperttejä omalla alallaan. Lisäksi Rautella oli juuri menossa niin brändiuudistus ja kokonaan uudenlainen tapa puhua meistä ja meidän tuotannoista, jolloin oli tärkeää, että me saadaan mukaan myöskin niitä toimijoita, jotka ovat olleet mukana rakentamassa sitä meidän identiteettiä. Ja työmäärä myöskin jo pystyttiin hyvin varhaisessa vaiheessa, erityisesti sisällöntuotannon osalta, näkemään niin suureksi, että meillä oli pakko käyttää tosi paljon erilaisia toimijoita, jotta me tässä aika lyhyessä aikataulussa kuitenkin pystyttiin toteuttamaan haluamamme. Ja benchmark oli iso niin asia siihen, että ketä valittiin. Yes. No sitten kun näitä tapahtumiahan ei järjestetä huvikseen, niin millaisia tavoitteita tälle tapahtumalle asetettiin ja laitettiinko ne jo tässä vaiheessa vai? Tosi hyvä kysymys, Siiri. Ehdottomasti laitettiin tavoitteet, ja ehkä voisin peruuttaa sen verran, että mehän oltiin jo, kun me ruvettiin suunnittelemaan tätä tapahtumaa viime syyskuussa, niin mehän oltiin jo sitä ennen suunniteltu menevämme sinne Lignaan ja oltiin tehty sitä varten jo tiettyjä tavoitteita. Ja nyt me vaan siirrettiin ne tavoitteet ja pikkusen modifioituna tähän virtuaaliympäristöön. Ja kyllä meillä oli siis, tietenkin ei oltu ikinä ennen tehty tämmöistä näin massiivista virtuaalitapahtumaa, jolloin osa meidän tavoitteista, joka liittyy esimerkiksi kävijämääriin niin edelleen, oli puhdasta arvausta, mutta sitten taloudelliset tavoitteet, joita tähän myöskin on laitettu, myynnilliset tavoitteet, niin ne oli, niin kuin me vaan kopioitiin ne tavoitteet siitä, mitä me oltiin suunniteltu siihen live-eventtiin. Yes. Eli hyvä pointti siitä, että tavoitteet ei poikkea, vaikka tapahtuma siirtyy digitaaliseen maailmaan. Yes. Lähdetään sitten käymään tätä konseptointia, että miten syntyy koko Raute RX-konseptia. Tästä meille puhuu Päivi, Marika ja Mika. Päivi, kerrotko ihan eka, että mitkä oli ensiaskeleet, kun lähdettiin tätä konseptointia tekemään? Joo, ihan ensimmäiseksi tietenkin otettiin liiketoimintastrategian mukaiset tavoitteet myynnille ja otettiin se, että mitkä oli ne tuotteet, mitä oli sovittu, että lähdetään markkinoimaan silloin keväällä 2021. Mutta se, mistä kaikki lähti liikkeelle, on se, että me tehtiin aika iso duuni talon sisällä siinä, että me katsottiin alan trendit, me katsottiin, mihin me tehtiin iso niin kuin, perustettiin steering gruppi sisäinen tähän, jonka kanssa keskusteltiin niin kuin se, että miten eri maailmoissa ja eri meidän toiminta-alalla, niin kuin, mitkä on ne driverit mihinkin suuntaan, ja niiden ympärille rakennettiin sitten niin kuin 4 sellaista erilaista lähestymiskohtaa, jotka osa puhui tästä tulevaisuuden tehtaasta, mikä sitten niin kuin tehtiinkin, ja sitten osa puhui niin kuin tulevaisuuden työntekijöistä, osa puhui niin kuin transparencysta ja datasta ja niin edelleen, eli käytiin niin kuin laajasti läpi näitä trendejä, ja niiden ympärille rakennettiin sitten niin kuin talon sisällä niin kuin se kokonaisvaltainen konsepti siihen, että mitä me ollaan tässä tavoittelemassa, kenelle me halutaan puhua, mitä me puhutaan kenellekin, mitkä maantieteelliset kohderyhmät ja niin edelleen. Että niin kuin käytettiin varmaan kuukausi aika intensiivisesti aikaa, paljon johtoryhmän jäseniä mukana siinä miettimässä sitä, että mitä me oikeasti tässä tavoitellaan ja minkälainen konsepti tähän pitäisi rakentaa. Lisäksi jo tässä vaiheessa kävi selkeäksi se, että
me ei omin voimin pystytä tätä tekemään, että pakko hankkia kunnollinen projektipäällikkö tähän niin kuin vetämään tämä koko show läpi. Ja silloin jo syyskuussa lähdettiin sitten rekryymään projektipäällikköä, joka sitten marraskuun alussa otti tämän haltuunsa tämän projektin läpiviemisen. Mutta eli paljon kävi asioita siinä, ja tässä vaiheessa jo käytettiin Nitron voimia hyväksemme siihen, että saatiin määritelty, että onko tämä RX ja miltä RX näyttää ja mikä tämä meidän kokonaisvaltainen niin kuin konseptuaalinen tavoitteemme on, että ehkä mikä voisi sitten vaikka tästä jatkaa. Joo, eli hirveästi tapahtui jo vuosi ennen tapahtumaa ja Nitro tuli sitten mukaan, niin Marika, kerrotko vähän, että miten suunnittelu sitten Nitron puolella lähti käyntiin ja mitä tehtiin ennen kuin NS tehtiin yhtään mitään tapahtuman eteen vielä? Hei vaan kaikille. Joo, hyvä kysymys, mitä tehtiin ennen kuin tehtiin mitään. Niin kuin Päivi tuossa mainitsi, niin suunnittelu lähti tosiaan liikkeelle Nitron kanssa jo kauan ennen kuin edes alettiin keskustella virtuaalitapahtumasta tai sen toteuttamisesta. Itse asiassa reilusti yli vuosi sitten. Ja meillä oli Rautella ja Nitrolla oli jo useita projekteja työn alla. Osa oli suunnitteluvaiheessa ja osa oli tuotantovaiheessa. Ja me oltiin melkoisen syvällä jo asioissa muun muassa siksi, että meillä oli tekeillä iso Rauteen yritysfilmi ja myös sitten tässä itse tapahtumassa isona sisältönä ollut LVL-kokonaisuus. Sitä oli rakennettu Rauteen ja Nitron voimin jo vuoden päivät ennen tapahtumaa, että kovin aikaisessa vaiheessa aloitettiin, mutta ei päivääkään liian aikaisin. Ja me ollaan itse asiassa tuossa suunnittelussa koko ajan, kun ollaan tehty suunnittelua ja sisältöjä, niin ollaan keskitytty tulevaisuuteen, ollaan tulevaisuutta pidetty silmällä, ei pelkästään siis tätä virtuaalitapahtumaa varten on näitä suunnitteluja ja sisältöjä tehty. Rauteen RX ja RX Mil, joka on kattoteemana ja sateenvarjona ikään kuin tälle kaikille tekemiselle. Konseptoitiin tietysti toki tätä tapahtumaa varten, mutta samaan aikaan siinä rinnalla rakennettiin ja rakennetaan koko ajan konseptia sitten tästä suurimmasta sisällöstä, RX Mil Complete Millistä. Eli tämä peruskonsepti oli siis jo kasassa hyvin pitkälti siinä vaiheessa, kun lähdettiin kilpailuttamaan tapahtumajärjestäjäkumppania. Ja Mika voisi itse asiassa tässä kohtaa kertoa tästä suunnittelusta vähän enemmän. Joo, moi. Mihinkähän mä tartun, te Päivin kanssa kerkesitte hyvin tuosta kyllä kerrata. Ja ehkä suunnittelijan näkökulmasta melkein niin kuin vaikea hahmottaa, että mitä tehtiin tämän suhteen eka, koska tehtiin paljon asioita, joita on tehty kun sisältöjä ja viestejä ja sitä brändiasiaa, jota oltaisiin viety eteenpäin kuitenkin, ja sitten niille vaan sitten jossain vaiheessa tuli tällainen tapahtuma, ja sillä piti löytää muoto siihen. Mutta ehkä konkreettisesti tosiaan lähti sieltä nimi, fiilis, mikä tämä tapahtuma henki, miltä se tuntuu, mitä se tarkoittaa, ja sitten kun päästiin RX:ään, niin sen avaamista viestinnällisesti, mitä siihen liittyy ja miltä se maistuu, ja konkreettisesti varmaan niin, että lähdettiin hakemaan sille sitä visuaalista muotoa sitten, ja tehtiin, siitä voi laittaa vaikka sen moodboardin sitten, mihin päädyttiin, mutta mä tein 4 erilaista vaihtoehtoa, siis 4, Päivi en tiedä tietääkö, koska näytin heille vaan 2, eli vähän sellaisen perinteisemmän ja sellaisen sanotaanko vanhan Rauten näköisen ja sitten tällaisen niin kuin aika ison irtioton sen aikaisesta linjasta, mutta kun oltiin tosiaan tekemässä brändifilmiä ja tiesin mihin sitä brändiä halutaan viedä, niin sitten otettiin vähän raikkaampi loikka ja siitä sitten onneksi Raute uskalsi valita ton Cool, Clean, Cleverin. Ja itse asiassa toi Moodboards ohjasi meidän tekemistä tosi paljon, koska sitten tosi nopeasti piti päästä toimintaan. Et selvästi esimerkiksi Valve ja Wake One sai nopeasti kiinni, että mitä ollaan hakemassa, ja sen jälkeen kun siirryttiin tekemään käytäntöön, niin päästiin hyvin nopeasti sitten samannäköiseksi. Ja lopputuloskin on hyvin noin linjoilla, mitä tuossa vaiheessa on määritelty. Yes. Just olin sanomassa, että ilo nähdä, että itse tapahtuma lopulta näytti tältä, miltä näyttää moodboardikin, että on pysytty linjassa.
Päivi, sä tuossa puhuit vähän, että tässä vaiheessa jo linjattiin, että mitä otetaan kärjeksi tähän tapahtumaan, niin teillä kun on ihan valtava määrä tuotteita ja teknologiaa ja softaa ja kaikkea, niin millä te sitten rajasitte nämä tapahtuman sisällöt, kun kaikkeahan ei voi esitellä siellä? No niin kuin tuossa aikaisemmin jo sanoin, että käytiin aika iso sisäinen study siitä, että mitkä ovat trendit, ja niiden trendien mukaan pystyttiin määrittelemään. Esimerkiksi LVL tuli siihen selkeästi mukaan siitä syystä, kun nähtiin viime syksyn ja alkukevään aikana, että puurakentamisen trendi jopa EUn puheenjohtajan suusta kuultuna niin on niin kuin tosi iso, ja pystyttiin niin kuin analytiikan perusteella näkemään myöskin se, että LVL:ään ja puurakentamiseen liittyviä asioita on paljon maailmalla esillä. Se tiedettiin. Sitten tiedettiin yksi aihe, eli puurakentaminen ja siihen liittyvät asiat oli yksi, mikä pystyttiin valitsemaan trendeistä. Toinen, mikä pystyttiin trendien perusteella selkeästi valitsemaan, on tämä data, digitaalisuus, transparency ja tämän tyyppiset asiat, jolloin niin kuin toinen tämmöinen kokonaisuus rakennettiin sen datan ympärille. Ja sitten kolmas kokonaisuus liittyi niin metsähoidon ja metsän kasvatuksen tulevaisuuteen. Siellä on niin kuin metsät kasvavat ja kasvatetaan eri tavalla tulevaisuudessa kuin mitä tehdään nyt, jolloin niin kuin myöskin teknologioiden pitää seurata niitä trendejä, mitä tuolla on. Ja sitten me haluttiin lanseerata meidän ihan uusi tapa puhua meidän tuotteista, eli me tehtiin tämmöinen sarjatuotanto, oli R3, R5, R7, joka taas niin kun, haluttiin nimenomaan tuoda tätä R3 kehittyville markkinoille erityisesti tarkoitettua tai helppoon käyttöönottoon tarkoitettua tuotantoteknologiaa esille, eli se oli niin kun luonnollinen valinta. Ja sitten yksi ainoa oikea uusi tuote tuotiin esille, eli tämmöinen helppo vanerilevyjen paikkausteknologia. Ja me oltiin jo, ja toinen tämmöinen iso, ja sitten konseptuaalisia asioita, sitten vielä tämä Complete Mill, Future Mill, RX Mill, mitä kukakin tästä haluaa sanoa, niin oli tällainen, missä haluttiin tuoda esille sitä, että sä saat kaiken rauteelta, ja se, jos käytte itse katsomassa, mitä Complete Mill tarkoittaa, niin se ei ole pelkästään koneita ja laitteita, vaan siinä on paljon asioita mukana. Eli pystyttiin helposti valitsemaan ja oltiin päätetty, että meillä on maksimissaan 3 tuotetta ja maksimissaan 3 tämmöistä filosofista kokonaisuutta, mitkä pystytään tässä 2 päivässä fiksusti tuomaan esille. Olipa pitkä vastaus, mutta oliko ok? Se oli hyvä vastaus. Nyt ainakin tuli selväksi, että mitä kaikkea tässä on tehty ennen sitä ja millaisia rajauksia. Mikä tämän kaiken lopputulema sitten oli tämän kaiken työn? No, lopputulema tavallaan oli se konseptikiteytys ja sisällöllinen suunnitelma ja käytännössä niin kuin brief tapahtumajärjestäjälle ja sen toteuttajille, että mitä tästä lähdetään tekemään, ja konkreettisesti meidän puolella lopputulema niin kuin tietyt visuaaliset sisällöt, tietyt avainkuvat, mitä päästiin heti käyttämään, ja kevyt graafinen ohjeisto, missä vähän päästiin muotoilemaan uusiksi asioita, ja se oli oikeastaan heti käytössä. Me odotettiin sitä päätöspäivää, ja saman tien kun saatiin tietää, mikä linja on valittu, niin käynnistettiin tuotanto. Ja se oli tärkeää, että ne oli tehty. Ne oli kevyet, mutta silleen niin kuin avainasiat oli mietitty valmiiksi. Eli saman tien kun sanottiin go, niin meillä alkoi 2 tiimiä tehdä asioita, jotta saatiin niitä heti ulos. Ja eka ulostulo oli kevyt teaseri siitä, missä julkistettiin videolla toi tapahtuman nimi ja vähän avattiin sitä X-tematiikkaa. Ja se tuli heti. Ei ollut montaakaan päivää. Taisi olla viikonlopun yli, kun se tehtiin, ja sitten se alkoi pyöriä. Saa näyttää, jos löytyy. Joo, katsotaan se teaser-video tähän väliin.
Sori, mulla ei näkynyt se tänne. Seuraavaksi mennään tuohon sitten, että mitä tehtiin, kun tämä konsepti oli tehty ja tuli syksy ja piti alkaa tehdä tätä tapahtumaa. Ja siitä meillä on täällä studiossa ihan livenä puhumassa Pauliina ja Tommi. Ja sitten etänä otetaan myös jengiä vielä tähän mukaan. Pauliina, haluatko sä ihan eka kertoa meille pähkinänkuoressa, että mitä sitten loppuviimein tehtiin? Joo, kiitos. Tässä päästiin jo hyvin siihen suunnittelun lähtökohtiin ja mitä kaikkea työtä siellä Nitron ja Rauteen päässä tehtiin ennen kuin meidän kanssa tehtiin varsinaisesti mitään. Ja se, miten tämä RX-konsepti sitten lähti konkretisoitumaan, niin me lähdettiin luomaan virtuaalitapahtumaa, jossa oli sisältöä eri kohderyhmille. Ja lisäksi digitaalinen showroom, joka toimi alustana uusimpien tuotteiden ja palveluiden esittelylle sekä tietenkin tämmöisen visuaalisena jatkeena nettisivuille. Ja osana tätä tapahtumaa siellä oli erilaisia sisältöjä ja toimintoja. Meillä oli paljon one-to-one-keskusteluja, ryhmätapaamisia sekä tietenkin demoja. Ja Wake One puolestaan sitten mallinsi tämän RX-millin tulevaisuuden tehtaan, mistä ollaankin jo puhuttu. Ja se toimii alustana juurikin niiden tuotteiden ja palvelujen esittelylle ja hyvinkin tämmöisen niin kuin visuaalisena työkaluna havainnoida asioita ja tuoda sitä konseptia esille. Ja tästä RX-millistä Tommi tulee pian kertomaan vähän lisää, mutta siitä muutamia tämmöisiä tiisereitä oli se, että siinä haluttiin rakentaa yhdessä tämmöistä vahvaa kokemusta ja haluttiin miettiä, minkälaista visuaalisuutta voidaan tuoda ja siellä oli oikeastaan kaikki yksityiskohdat mietitty hyvin tarkkaan. Jos miettii showroomia, niin lähdettiin liikkeelle siellä, että tuodaan sitä auringon nousua, auringon sarastusta, metsämaisemaa, se on siististi viljeltyä metsää ja erilaiset nyanssit oli tuotu hyvin vahvasti siellä tarinankerronnalla. Ja tässä kun katsotaan esimerkiksi showroomista pieniä tiiseripaloja, niin aika hyvin linjassa ollaan sen kanssa, mistä koko suunnittelu lähti siellä Nitron päässä, mitä aiemmin Mika esitti meille tätä moodboardia. Ja toki, kuten mainittiin tuossa, niin se markkinointi ja esimerkiksi Rauteen päässä HubSpotin käyttö oli hyvin tärkeässä osassa koko tätä tapahtuman ja showroomin läpivientiä. Huomioitiin heti siellä suunnittelun alkuvaiheissa ja nivottiin se yhteen tätä kokonaisuutta, jotta pystytään sitten seuraamaan niitä tuloksia ja tietenkin saamaan yhä enemmän irti toteutuksesta. Kiitos. Päiville seuraavaksi, kun tässä on niin valtavasti tehty kaikkea, on ollut keynoteja ja paneeleja ja RX-tageja, niin miten tässä näkyy niin tämä kohderyhmäajattelu teillä ja kuinka vahva se oli näiden sisältöjen päättämisessä? Joo, hyvä kysymys. Mehän oltiin silloin jo alusta asti, kun lähdettiin suunnittelemaan tätä tapahtumaa ja nähtiin, että nyt meillä olisi myös mahdollisuus ensimmäisen kerran saada myöskin ihan tämmöinen niin kuin lattiatason ihmisiä mukaan seuraamaan asioita ja myöskin, että me pystyttäisiin niin kuin kulmahuoneen ihmisiä, C-level-ihmisiä saamaan mukaan kuulemaan tulevaisuuden asioita, eli niitä ihmisiä, jotka eivät koskaan käy fyysisillä messuilla. Ja ruvettiin niin kuin miettimään, että mikä on se aihe, ja mietittiin, että mitkä asiat ja millä tavalla me saadaan mukaan näitä isojen yhtiöiden isoja päättäjiä, ja todettiin, että heille täytyy järjestää ihan oma ohjelma, ja tämä oli se, mistä me käytettiin nimeä Executive Talks, jossa meillä oli sitten keynote speakerit ja paneelikeskustelut ja niin edelleen. Ja se kohderyhmä ja myös markkinointi me tehtiin niin että se kohdennettiin vaan niin kuin tämmöiselle johtaja, vice president, president hallituksen jäsentasolle. Ja sitten me päätettiin, että tämä showroomi on enemmän sitten niin kuin se, joka puhuttelee tehtaiden päälliköitä, tehtaiden johtajia ja niin edelleen. Ja sen lisäksi sitten vielä niin kuin tarjottiin sille porukalle plus sitten sille niin kuin blue collar porukalle sitten näitä meidän omia presentaatioita ja demoja, jotka olivat sitten niin kuin pikkusen konkreettisimmista ja maanläheisimmistä aiheista tehty kuin ne asiat, mitä me käsiteltiin siellä Executive Talksissa. Eli me olimme määritelleet 4 erilaista kohderyhmää ihmisinä,
Ja sitten me oltiin määritelty se, että meidän pääasiallinen markkina-alue on EMEA ja osin Venäjä, ja sitten miten siinä sitten lopuksi kävi, niin sen voin kertoa sitten myöhemmin. Mutta lähdettiin sillä tietyllä kulmalla, joka me myöskin tiedettiin, että sitä tiettyä markkina-aluekompoa, tässä tapauksessa EMEA ja Venäjä, että mitkä asiat on sinne tärkeitä. 4 ihmiskohderyhmää, 2 markkina-aluekohderyhmää, niin oli päätetty etukäteen. Yes, kiitos. No sitten Tommi, te kun teitte tämän showroomin ja virtuaalilavasteet ja teillä oli varmaan isoin tekninen jumppa tässä koko hommassa, niin miten te varmistitte sen, että nämä kaikki saatiin puhumaan sitä kieltä, mitä Nitrolla oli konseptoitu? Joo, tämähän oli aika massiivinen hanke ja varsin monimutkainen ja niin kuin tässä on jo aiemmin tullut ilmi, niin tämän briefin merkityshän tässä oli tavattoman merkittävä, eli se, että tämä, tavoitteet oli selvät ja oli tehty tätä niin kuin konseptityötä sinne pohjalle, eli oli jotain, mistä tarttua kiinni. Ja olihan tässä aika monta langanpäätä, kun mietitään, että piti olla tällainen Päivin äsken kuvaama showroom, kohderyhmää puhutteleva showroom ja lisäksi sitten tämä live-tapahtuma, jossa haluttiin sitten tätä visuaalikkaa hyödyntää kuin virtuaalilavasteissa. Niin tässä tarkoitti sitä, että meidän piti sitten hyvin vahvasti synkronoida tekeminen Nitron kanssa, sitten tietenkin Rauteen teknisen kumppanin Grassmannin kanssa, jolla oli sitten tällainen saittiuudistus juuri siinä niin kuin ikään kuin tarjousvaiheessa käynnissä. Eli aloitettiin tällaisella hyvin kokonaisvaltaisella workshopilla, missä käytiin läpi niin kuin nämä toiveet ja tavoitteet ja sitten niin kuin, että ketkä ne stakeholderit missäkin osassa on. Ja siitä eteenpäin se sitten lähti jokaisen kumppanin kanssa tällaista hyvin aktiivista dialogia käyden, eli hyvin tiivistä yhteistyötä tehtiin sekä Nitron että sitten tietenkin tässä toteutusvaiheessa tuon Grassmannin kanssa, koska kaikki integroitiin suoraan sinne heidän alustaan ja sitten tässä lähempänä niin kuin tätä itse eventtiä, niin nämä niin kuin virtuaalilavasteet, mitkä sitten toteutettiin niin kuin tuolla Unreal Enginellä näiden showroom-visuaaliikan pohjalta. Eli kaikki meni hyvin mallikkaasti, mutta kyllä se oli se avoin dialogi ja sellainen yhteinen tavoite siinä niin kuin ajuri, minkä kautta tässä onnistuttiin hyvinkin kireässä aikataulussa. Kiitos. Sitten tässä on nyt käynyt hyvin ilmi, että täällä on erilaisia kokkeja ollut keittelemässä tätä soppaa, niin haluatko sä, Marika, vähän kertoa lisää, että miten me selviydyttiin tästä yhteistyöstä, kun välillä ei ollut yhteistyötä ollenkaan koronan ja erilaisten toimijuuksien takia? Joo, korona tietysti teki omat pikku kepposensa meille, mutta niin kuin tuossa Tommikin sanoi, ja aikaisemmassa puheenvuorossa sanoinkin, niin tuo määrittely ja konsepti, ne oli tehty jo niin pitkälle ennen kuin tavallaan Valve hyppäsi mukaan ja Wake One hyppäsi mukaan, niin me päästiin siinä vaiheessa sitten, kun tapahtumajärjestäjä valittiin, me päästiin tosi vauhdilla eteenpäin. Ja Valve ja Wake One sai kyllä todella hienosti kiinni niistä Nitron meidän tekemistä suunnitelmista ja konseptista ja visuaalisuudesta. Että me ei tosiaan matkan varrella ihan hirvittävästi oltu yhteydessä, ja musta se kertoo ehkä enemmän siitä, että se ennakkosuunnittelu oli tehty huolella, ja asiakas on osannut valita tähän projektiin parhaat ja sopivimmat kumppanit. Ja mä uskon myös siihen, että jos siinä matkan varrella olisi tullut mutkia matkaan tai olisi ollut jonkinlaisia haasteita, niin niitä olisi sitten yhdessä ratkottu ja oltaisiin oltu enemmänkin tekemisissä. Mutta nyt meni näin ja molemmat kumppanit teki töitä omilla tahoillaan yhteisen päämäärän eteen ja hieno lopputulos saatiin aikaiseksi. Kiitos, Marika. Nyt me ollaan saatu tässä aika hyvä kuva tästä kokonaisuudesta, niin Pauliinalle tämmöinen simppeli kysymys, että mitä sitten ottaa huomioon, kun alkaa rakentaa tämmöistä valtavaa kokonaisuutta, jonka tuloksena on virtuaalitapahtuma? No mun mielestä siis varmaan kaikki asiat, mitä mä tässä listaisin, niin ne voitaisiin poimia tästä aiemmista puheenvuoroista. Yksi mun mielestä todella hyvin tullut esille se ennakkotyö, se benchmarkkaus, se tavoitteiden määrittely, se, että mille kohderyhmälle tehdään, mitä halutaan saavuttaa ja sen kautta miettiä, että mitkä on ne kärjet. Ei niin, että lähdetään liian laajauskautilla, vaan kuten Päivikin sanoi, siinä selkeästi mietittiin, että meillä on muutama
muutama kohderyhmä, muutama tavoite ja toki sitten ne määräilliset tavoitteet tulee monta kertaa myös sitten sieltä siihen kaupallisuuteen liittyen. Ja toki se, että tähän päästään, niin myös sieltä asiakkaan päästä tärkeää on se briefi. Jos miettii nyt esimerkiksi niin suunnittelukumppania kuin tuotantokumppaneita, niin sitä markkinointia kuin muuta. Eli hyvä briefi, jossa mennään tarpeeksi syvälle, mutta jätetään tilaa sille, että sitä päätä saadaan pitää siellä pilvissä. Mun mielestä on ollut mahtavaa nähdä esimerkiksi tässä matkan varrella, kun lähdettiin sitä RX-milliä suunnittelemaan, että se ei ole mikään tämänhetkinen tehdas, vaan me lähdetään sinne tulevaisuuteen ja tuodaan sitä visioa esillä. Eli ei tarvitse olla asioita, jotka me tiedetään, että normaaleissa tapahtumissa on mahdollisia, vaan mietitään, että mitä me halutaan tehdä ja millä me saadaan sitä vaikutusta tehtyä. Ja yksi asia, kuten tässäkin on ollut, niin kun on paljon henkilöitä ja paljon erilaisia resursseja mukana, niin mun mielestä on tosi tärkeää huomioida, että tällaiset vastaavat projektit vie aikaa. Ja silloin on myös tärkeää, että siellä esimerkiksi asiakkaan päässä on dedikoitu henkilö, joka istuu sen projektin päällä. On avainasemassa, että sieltä löytyy ne kumppanit, jotka tekee yhdessä sitä samaa tavoitetta kohti, mutta on todella tärkeää, että sieltä löytyy myös se dedikoitu henkilö, kuten esimerkiksi tässä Rauteelta löytyi projektipäällikkö, joka teki 100-pinnaisesti tätä projektia viimeisen reilun puolen vuoden ajan, niin se oli kyllä varmasti meille ja Nitrolle myös tässä loppuvaiheessa hyvin avainasemassa. Siinä ehkä kiteytetystä asioita, joita ollaan jo hyvin käyty läpi aiemmin tänään. Yes, kiitoksia. No sitten Päivi tuossa ehti jo vähän tiisaillekin, että tavoitteita on asetettu ja niitä on myös saavutettu, mutta käydään nyt vähän läpi vielä, että millaisia tuloksia tässä nyt sitten syntyy ja millaisia tavoitteasetantajuttuja saatiin läpi ja sitten myös, että miltä näyttää tulevaisuus Rauteen ja muiden tapahtumissa. Marika, voisit sä ihan ensin kertoo, että miten me nyt varmistetaan tämä, kun tässä on tehty valtava työ, että tämä ei ole vain niin kuin one time juttu, vaan että tätä konseptia ja työtä hyödynnetään myös jatkossa? Joo, eli tällä hetkellä me Nitrossa yhdessä Rauteen kanssa kehitetään tätä RX-konseptia eteenpäin ja mietitään, että miten me lähdetään viestimään tätä kattotasolla. Ja tämä jatkuu tästä nyt ainakin seuraavat 2 vuotta ja meillä on konkreettinen aikataulu olemassa ja me tullaan tekemään matkan varrella pienempiä eventtejä, pienempiä tapahtumia ja seuraava iso tapahtuma on sitten varmaankin 2 vuoden päästä. Aika sitten tietysti näyttää, että minkälainen kumppaniverkosto siihen ajan hetkeen ja tapahtumaan istuu parhaiten, mutta eiköhän tämä Dream Team, tästä on niin hyvä kokemus ja hieno lopputulos, että painaa varmaan vaakakupissa aika paljon. Yes, kiitos Päivi. Saa mainita tähän oman mielipiteensä, koska tosiaan puhuttiin niistä tavoitteista, niin nyt saat sitten kertoa, että mitä niille tavoitteille kuuluu, miten niitä seurataan. Ja sitten saat lisäksi vielä kertoa, että miltä nämä Rauteen tapahtumat nyt sitten tulevaisuudessa näyttää ja minkälaisessa roolissa näet tällaiset vastaavat digitaaliset toteutukset tulevaisuudessa. Joo, tavoitteet on hyviä, ne pitää olla. Ja niin kuin sanoin tosiaan aikaisemmin, että tämmöisen virtuaalitapahtuman tavoiteasetanta esimerkiksi niin kuin kävijälukumäärien suhteen oli ihan hihasta ravistettua, mutta me ajateltiin sitä kuitenkin niin kuin suhteessa siihen, että me tiedettiin, että esimerkiksi edelliseltä Lignamessut 2019 me saatiin näin ja näin monta kontaktia, niin me oletettiin, että me pystytään saamaan enemmän kontakteja tästä virtuaalitapahtumasta tai liidejä. Ja me niin kuin, sen voin sanoa, että niin kuin esimerkiksi tämä Executive Talks me asetettiin sille niin kuin, tavoitteeksi, että me saadaan tietty määrä Rauten ulkopuolisia ihmisiä kuuntelemaan sitä Executive Talksia, niin totuus oli sitten se, että 2-kertainen määrä ihmisiä kuunteli sitä, joista puolet oli sitten ihmisiä, joiden kontaktitietoja meiltä ei löytynyt meidän CRM-järjestelmästä. Eli me pystyttiin saamaan
valtava määrä ihan uusia kontakteja, osa aivan siis uusia yrityksiä, jotka eivät aikaisemmin ole olleet meille tuttuja ja niin edelleen. Eli sieltä saatiin niin kuin sellaiset tavoitteet täytettyä positiivisesti, jotka oli meille oli iso yllätys, kuinka merkittävä tämä Executive Talks ja kuinka merkittävä, ehkä sen sanon myöskin, että me pystyttiin näkemään myöskin sieltä showroomin puolelta ja sitten siitä meidän omista presentaatiopuolista, mistä me puhutaan RX Stage tai Stage, niin sellaiset sisällöt, jotka olivat tulevaisuuteen katsovia sisältöjä, olivat selkeästi kaikille kävijöille kiinnostavampia kuin se, että me puhuttiin niistä muttereista ja pulteista ja uusista teknologioista ja niin edelleen. Eli sitten me oltiin asetettu sille RX Stageille, missä oli nämä meidän one-to-oneit ja meetingit ja oli nämä meidän omat 8 presentaatiota, niin me oltiin asetettu sille myöskin kävijätavoite, joka oli 2-kertainen verrattuna siihen Executive Talksiin, ja aika jännää sinänsä, eli se oli juuri naulan kantaan. Me saatiin absoluuttisesti juuri sama määrä kävijöitä sinne RX Stageen kuin mikä oli meillä ollut tavoitteena. Eli kävijöiden laatu ja määrä ylitti odotukset. Sitten me ollaan tehty niin kuin myynnillisiä tavoitteita, että kuinka paljon puhutaan opportuniteista ja sitten edelleen kauppaa eteenpäin on niin kuin saatavissa perustuen tähän. No, kun me myydään investointituotteita, jotka ovat niin kuin varsin kalliita, niin ne ostoprosessit on pitkiä, mutta meillä on hyvin merkattuna kaikki, eli sen markkinoinnin automaation ja CRM:n yhteensovittaminen on tässä äärettömän tärkeää. Myöskin se, että niin kuin myyntimiehillä on ihan selkeät tehtävät annettu tästä eteenpäin, miten he hoitaa näitä uusia yrityksiä, uusia kontakteja, kun myös sitten niitä liidejä, mitä ollaan saatu. Eli me pystyttiin niin kuin statistiikan perusteella esimerkiksi määrittelemään, että ketkä ovat olleet niitä yrityksiä, joista ihmisiä on osallistunut kaikkiin näihin 4, eli Executive Talks, RX Stage, Showroomi ja sitten demot. Pystyttiin näkemään, että mitkä demot kiinnosti ketäkin ihmistä, ja me pystytään nyt niin kuin sitä myyntisuppiloa ja myynnin tekemistä niin kuin, rakentamaan niin, että myyjien ei tarvitse käsitellä muuta kuin kuumia liidejä. Ja me nyt pystytään niin kuin seuraavan parin vuoden aikana hyvin seuraamaan sitä, että kuinka paljon me saadaan kauppaa, jossa lukee siellä, että Source Campaign RX Event. Ja silloin me pystytään erinomaisesti myöskin laskemaan se niin kuin return on marketing investment, eli kun me laitettiin tähän kokonaisuuteen niin ja niin paljon rahaa ja kuinka paljon me kauppaa pystytään sitten kotiuttamaan tästä, niin sehän on sitten hyvä kohta miettiä live-messuille vai tehdä enemmän näitä messuja, tapahtumia. Mutta siis kokonaisuudessaan saatiin jo sen tapahtuman aikana uusia tarjouksia tehty ja valtava määrä niin kuin one-to-one meetingeja, chateista puhumattakaan. Voin kertoa sitten, jos joku teistä yleisöstä on kiinnostunut, niin give me a call ja voin kertoa sitten vähän yksityiskohtaisesti. Yes. Uskaltaa siis sanoa tässä vaiheessa, että olemme onnistuneet tapahtumassa ja konseptoinnissa mainiosti. Kiitos kaikille. Haluatko, Päivi, vielä kertoa vähän siitä, että miten tämä RX Millin ja tämän konseptin rooli näkyy teillä tulevaisuudessa, erityisesti tapahtumissa? Joo. Jo tämän tapahtuman aikana tuli meidän eri markkina-alueilta, Kaakkois-Aasiasta, USAsta ja Venäjältä tuli pyyntö, että meille kanssa, että me halutaan tämmöiset omat lokaalit satelliittitapahtumat. Ja sitten Marika tuossa mainitsikin jo tämän koko RX Mill-konseptin ja tämän konseptin jatkokehityksen.
niin me ollaan nyt tehty semmoinen suunnitelma, että meillä seuraava tämmöinen RX-event nimeltänsä RX-event Southeast Asia tapahtuu lokakuussa. Ja sitten nämä Venäjä ja Pohjois-Amerikka tulee sitten siihen niin kuin perään. Ja me on tehty tämmöinen pienten tapahtumien sarja sinne 2 vuoden päähän, jolloin on taas iso tapahtuma. Ja meillä on myöskin niin kuin tähän RX Milliin liittyen niin kuin sitten 4 erillistä tapahtumaa, jotka niin kuin on globaalimpia tapahtumia, mutta hyvin kapealle sektorille tästä RX-millistä niin kuin tullaan tekemään. Et esimerkiksi nyt, kun tämä mainitsin aikaisemmin, että puurakentaminen on tosi hottia tänä päivänä, niin me tulemme tekemään yhden tämmöisen RX-event LVL, joka tapahtuu myös tänä vuonna loppuvuodesta. Eli selkeä roadmap on rakennettu tästä nyt seuraavan 2 vuoden niin kuin ajaksi. Se, että me tullaan tarvitsemaan tietenkin paljon uusia kumppaneita, lisäkumppaneita, erityisesti näissä, kun me mennään muihin maihin, mutta kaiken tämän pohjana on esimerkiksi tämä showroomi elää varmasti niin kuin sen 2 vuotta, ja me pystytään niin kuin me kutsutaan sitä showroomia tästä eteenpäin RX-milliksi, ja se showroomi-osa sitä RX-milliä on se, missä oli ne siinä ylätasanteella eteisessä oli ne eri hotspotit niin sanotusti, ja niitä me sitten muutetaan sen mukaan, kun mikä on tarve minkäkinlaisen tuotteen esille tuomiseen niin kuin milläkin kerralla. Mutta se showroomi on niin kuin pohjana, ja sitten niin kuin event-platformit varmaan voivat tulla vaihtumaan tässä matkan varrella, koska ne eri maat tarvitsevat erilaista, meillä on myöskin rautaesiripun takana olevia asioita, jolloin kaikki platformit, Vimeot ja muut ei toimi, jolloin meidän täytyy niin kuin, katsoa sitä platformiasiaa niin kuin siltäkin kannalta. Ja lisäksi sitten niin meille tulee nämä kieliasiat, eli totta kai kun me mennään Venäjälle, kaikki tehdään venäjäksi ja niin edelleen. Mutta joo, roadmap on olemassa, RX-event on tullut jäädäkseen, ja meillä on kyllä tämmöinen dream, että niinku siitä tulee meidän alalle semmoinen kaikkien huulilla oleva mono. Kaikki haluavat olla mukana RX-eventissä, ja mistä sitä tietää, jos me vaikka jonain päivänä otetaan sinne myöskin niin kuin kumppaneita mukaan en tarkoita markkinointikumppaneita, vaan esimerkiksi alihankkijoita ja muita niin kuin meidän bisneskumppaneita myöskin omalla pikkuosastollaan. Mutta time will show. Kiitos. Hyvä pointti siitä, että kun taustatyö ja konseptointi on tehty hyvin, niin sitten on helppo viikkailla pieniä teknisiä osia tai just platformeja vaihtaa siinä välissä. Nyt meillä on viralliset puheenvuorot niin sanotusti ohi. Mutta sinne on chattiin tullut vähän kysymyksiä, niin käydään niitä läpi. Ja sitten siellä on äänestys ruudussa, että voitte antaa vähän mielipidettänne siitä, että miten te näette nämä tulevaisuuden tapahtumat, että ollaanko kokonaan etänä vai löydetäänkö joku ratkaisu, välimalliratkaisu. Mutta katsotaan, millaisia kysymyksiä meillä on. Yes. Päiville ihan ensimmäisenä sä sanoit alussa, että oli johtoryhmä alusta asti mukana ja on ollut ohjausryhmä, niin miten vakuuttaa kulmahuone tällaisen massiivisen konseptin ja tapahtuman järjestämisestä? No, esimerkiksi tämmöisessä tilanteessa, jossa on alan isot messut, melkein jokaisella alalla on joku iso tapahtuma. Jos puhutaan, mä tiedän rakennuskoneteollisuudessa on Bauma ja hitsausteollisuudessa, hitsaus- ja leikkausteollisuudessa on Schweissen und Schneiden ja monessa marine-asioissa on oma iso marine-show, joka on aina tuolla Floridassa. Eli jos niin kuin tiedetään, että tämmöinen tapahtuma on, niin me ollaan aina oltu siellä. Ja jos se on niin kuin
meistä riippumattomista syistä ei toteudu, niin se on aika pieni se kynnys sanoa sille johtoryhmälle, että hei, että miten se olisi, että ruvettaisiko sitten niin kuin, että eihän me voida tätä tilaisuutta jättää käyttämättä, ihmiset odottaa, että jotain tapahtuu, mutta kun me ei voida matkustaa ja niin edelleen, niin keksittäisikö jotain muuta. Ja sitten vielä niin kun se on ihan varmaa tässä meidänkin tapauksessa, että kokonaiskustannukset tästä tulee olemaan merkittävästi pienemmät kuin se, että niin kun meillä olisi ollut viikon se osasto siellä Hannoverissa plus kaikki 50 ihmistä sitten siellä paikan päällä ja niin edelleen. Kyllä mun mielestäni niin kun se, millä saadaan kulmahuone mukaan, niin sehän on musta merkittävin asia on se, että sulla on hyvä tapa kertoa se, että tämä ei ole vain markkinointia, brändin rakentamista, vaan sulla on ihan selkeästi niin kuin nämä liiketoiminnalliset tavoitteet tästä eteenpäin ja sanot, että hei, että me pystytään tällä tavalla saamaan uusia liidejä, me pystytään saamaan tämän lisää kauppaa ja niin edelleen. Eli kyllä se niin kuin sieltä pitää lähteä. Ja mä olen sitä mieltä, että vaikka itsekin olen insinööriorganisaatiossa töissä, niin kyllä ne insinöörit on aika lailla kiinnostuneita tämmöisistä uusista kikkeistä. Eli miten me voidaan niin kuin digitaalisuutta ylipäätänsä käyttää. Ja ottaen huomioon, että tässä on 1,5 vuotta joutunut niin kaikkien suomalaisten yritysten kulmahuoneet on joutunut totuttelemaan siihen, että kauppaa on pakko käydä virtuaalisesti, neuvotteluja voidaan pitää virtuaalisesti, jolloin niin kuin tässä hetkessä on se momentti, jolloin on niin kuin helppo saada ne kulmahuoneet mukaan siihen, että toimitaankin tällä tavalla. Ja sanoi, että eihän me voida struntata tätä niin kuin messuamista kokonaan, koska COVID. Juuri näin. Eli tapahtumat on ihan business as usual, mutta ne tapahtuu vähän eri paikoissa. Sitten Tommille tässä Päivi jo vilautteli ajatusta siitä, että ollaan alan tapahtuma pian ja Pauliina puhui pääpilvissä kulkemisesta, niin miten sitten, jos pää meinaa olla vähän turhan pilvissä, niin miten tuleeko joku raja vastaan ja mikä se raja on? Joo, kyllä pää kannattaa pilvissä pitää ja ei kannata niinku, ikään kuin alkaa jarruttelemaan, kun näitä ajatuksia ja ideoita tulee, mutta kyllä meillä niinku tavallaan lähtökohta on siihen, että aletaan niinku tälle yhdessä työstämään niitä, että miksi näitä asioita tehdään. Eli löytyy sieltä se business case ja sitten löytyy niinku nämä tällaiset tietysti lopulta aina palataan aikatauluun, käytettävissä olevaan budjettiin, noin ylipäätään sisäisiin resursseihin, mitä Päivi tässä nosti hyvin paljon esiin. Eli se, että kyllähän tämä niinku vaatii aina sieltä niinku asiakkaan omasta organisaatiosta sitä sitoutumista, mutta nämä on kaikki sellaisia asioita, joista niin kuin on hyvä ymmärtää alussa, että mikä se kokonaiskuva on ja sitten aletaan niin kuin katsoa, että miten se pää pidetään siellä pilvissä, koska siellähän se pitää pyrkiä tietysti pitämään, että saadaan ihmisille aikaiseksi ikimuistoisia elämyksiä ja mikä tässäkin projektissa nyt oli hyvin selvä alusta asti se, että tämä ei ole mikään niin kuin one-offi, vaan tämä on niin kuin asia, investointi, joka tulee elämään, niin pitää nämäkin asiat tiedostaa ja ymmärtää ja kaiken näköisiä, onko se nyt mittarointiin tai sisällön päivittämiseen ylläpitoon liittyviä asioita, niin nämä on kaikki niin kuin hyvin tärkeä huomioida tässä alkuvaiheessa ja näin suinkaan. Ja painottaisin ehkä sitä, että asiakkaan kannattaa pitää siellä kyllä teidän hyvät kuulijat päätiukasti siellä pilvissä ja antaa sitten näiden kumppaneiden ratkaista niin kuin nämä ongelmat, että miten nämä tehdään niin kuin annetuissa puitteissa, että näin se tässäkin tapauksessa meni. Jes, todella hyvä pointti. Sitten tuli, että kun on aina epäilijöitä ja etenkin uusien asioiden suhteen ihmiset epäilevät, niin vähenikö tämän tapahtuman jälkeen Rautella epäilijät tai millaista palautetta saitte? Oliko palaute ennakko-odotusten mukaista vai jotain ihan muuta? Päiville kysymys. No, tietenkin aina on epäilijöitä ja niitä, jotka on 30 vuotta tottunut tekemään asioita samalla tavalla, niin hehän ovat niitä suurimpia epäilijöitä.
Mutta tuohon kysymykseen, että muuttuiko asiat tämän tapahtuman jälkeen, niin kyllä, ehdottomasti. Että mun mielestä yksi niin kuin parhaimmista kommenteista, mehän pidettiin siis, meillä oli niin kuin 80 ihmistä meidän organisaatiosta globaalisti, jotka koulutettiin tätä tapahtumaa varten. Meillä oli 4 erillistä koulutussessiota etukäteen ja aika paljon tietyiltä ihmistä kuultiin purnausta jo etukäteen asioista, koska heidän piti opetella uudenlaisia tapoja. Mutta mun mielestä ehdottomasti paras niin kuin kommentti, mikä tuli meidän myynniltä, kun me käytiin viime viikolla niin kuin myynnin recappia tästä tapahtumasta, kun yksi niistä suurimmista epäilijöistä sanoi, että mä en ollenkaan ymmärtänyt, kuinka suuri tapahtuma tämä on myös meidän myynnin oman opettamisen kannalta, että mä opin meidän yrityksestä ja meidän organisaatiosta ja meidän tuotteista aivan äärettömän paljon tätä kautta, mitä en olisi koskaan muuten voinut tehdä ja saavuttaa. Ja nyt sitten, niin kuin sanottu, niin kun tuli näitä tilauksia sitten, että minäkin haluan tämmöisen tuonne minun markkinalleni ja minä haluan tämmöisen tälle minun tuoteryhmälleni ja niin edelleen, niin se ylipäätänsä, niin kun, ja sitten me saatiin aivan hirvittävän hyvä asiakaspalaute, siis me tehtiin Webroponi-kysely, Efterot, ja me saatiin hyvä asiakaspalaute myös niin kuin siitä, että minkälaisia asioita me oltiin tuotu esille. Eli epäilijöiden joukko on aika pieni tänä päivänä verrattuna siihen, mitä se oli vähän reilu 2 viikkoa sitten. Eli se tapahtuma teki sen, että myöskin niin kuin vanhat jäärät ja nuoremmatkin jäärät, niitäkin on, niin joutuivat kääntämään sen takkinsa siinä, että tämä olikin ihan hyvä juttu. Yes, eli tapahtumalla on muitakin tuloksia kuin myynnilliset tulokset, että sieltä voi tulla aika yllättäviäkin juttuja. Sitten Pauliina, tämmöisen ison tapahtuman alussa tehdään kaikennäköisiä riskikartoituksia. Mikä sä näet, että voisi olla semmoinen make or break juttu, että voisi joko pilata tai täysin pelastaa tällaisen tapahtuman? No mä sanoisin, että mä lähden nyt ehkä siihen kokemuksen rakentamiseen sekä sisältöön. Mun mielestä mitä Päivi nosti tuossa, toi henkilöstön sitouttaminen, mikä tuli tässä epäilijöiden kääntämiseksi puolesta puhujiksi, on yksi tärkeä osa. Se lähti oikeastaan jo rauteen päässä pitkälti siitä, että projektia on työstetty pitkään. Kerättiin ohjausryhmä, jossa edistetään asioita, on erikseen projektiryhmä, joka vastaa. Ja panostettiin myös siihen, että esimerkiksi myynnille järjestettiin koulutuksia. Käydään läpi, että hei, miten sä kohtaat ne asiakkaat täällä? Minkälaisia keskusteluja käydään? Minkälaisia toiminnallisuuksia? Miten sä saat tästä omaan myyntiin apua? Ja selkeästi tämä on ollut semmoinen, missä tässä breikattiin niin kuin hyvinkin läpi siinä määrin, että kuullaan jälkeenpäin, että sieltä herää se halu, että hei, näitä lisää. Mä oon oikeasti saanut tästä apua mun omaan työhön. Ja toki myös sit se koulutuksellinen näkemys, että ehdottomasti kun mietitään tapahtumia, niin monta kertaa siellä on tietenkin ne kaupalliset tavoitteet. Toki siinä samalla tehdään sitä brändinäkyvyyttä ja bränditapahtumaa, mutta missään määrin ei saa vähätellä sitä oman henkilöstön ja oman kumppaniverkoston sitouttamista myös siihen. Todella hyvä pointti. Sitten tuli sulle vielä hyvin konkreettinen kysymys, eli miten täällä tapahtumassa oli järjestetty nämä one-to-one tapaamiset, kun oli siis Rauten myyjän, tai oikeastaan kaikki siellä alustalla pystyi? Joo. No tämä itse asiassa me etukäteen päästettiin tapahtuma-alustalle jo ensin rautalaiset luomaan profiilinsa ja sitä kautta myös vieraat. Ja oli mahtavaa nähdä, että ennen tapahtumaa siellä oli jo lukuisia one-to-one tapaamisia sovittu. Eli toki täällä oli tosi vahva tekeminen sillä, että käytiin Rauten myyjien kanssa läpi ja haluttiin heidän kanssaan tuoda esille näitä one-to-one tapaamisia, mutta sitten tähän linkkaantuu myös vahvasti se markkinointi. Eli tässähän hyödynnettiin markkinointia hyvin pitkälti useamman kuukauden ajan sieltä alkuvaiheesta
läpi siihen, kun aktivoitiin eri trackkeihin ja sisältöihin, koska meillä oli kuitenkin erilaisia kohderyhmiä myös tavoitteena, mutta ohjattiin myös niihin one-to-oneihin, mitä lisäarvoa sä saat. Ja sen takia oli mahtavaa nähdä, että siellä oli myös osallistujien puolesta todella aktiivisesti tehty niitä one-to-one-tapaamisia, ja mä näen, että siinä toi markkinointi on ollut tosi vahvassa osassa. Kiitos. Meillä on vielä vajaa 5 minuuttia, niin täällä tuli vielä yksi erittäin tärkeä kysymys. Eli mikä oli tärkein oppi seuraavan yhteiseen vastaavaan tekemiseen liittyen? Marika, haluatko ensin kertoa tärkeimmän opin? Joo, tärkein oppi on varmaan se, minkä meidän kaikkien täytyy sisäistää ja minkä me oltiin kyllä jo sisäistetty, se, että varataan riittävästi aikaa, koska tämän koko luokan tapahtumaa, tämän koko luokan tapahtuman sisältöjä, niitä ei rakenneta kuukaudessa, eikä 2 eikä puolessa vuodessa. Että se vaatii, että tässä Päivi hoiti hienosti asian rautojen sisällä ja päästiin tosi aikaisessa vaiheessa matkaan, että vaatii aikaa, se on se, ja resursseja. Se on ihan ehdoton, että mitä tuossa, oliko Siiri vai Pauliina, kun Pauliina taas sanoi just sitä dedikoidusta projektipäälliköstä, joka Rauteella oli, ja se helpotti kyllä meidän kaikkien työskentelyä. Että, mä vaihdan mun mielipidettä, ehkä se onkin se tärkein oppi, että asiakkaalla pitää olla se dedikoitu ihminen, joka on kaikkiin meihin kumppaneihin yhteydessä, ja on koko ajan tasalla ja kartalla siitä, missä mennään, ja pitää langat käsissään. Se on tärkeää. Yes. Mika, onko sulla tähän lisättävää? Joo, siis paljon tuli sellaisia pieniä tärkeitä oppeja, mitä tiedän, että niin kuin järjestyksessä ja tuotannon kannalta, mitä tehtäisiin missäkin järjestyksessä toisin. Mutta toi, mitä Marika sanoi, oli tärkeä, ja sitten toinen on ehkä niin kuin tällainen selkeä roolitus just kumppaneiden välillä. Musta oli ihanaa, miten niin kuin teidän kanssa, Valven Wegmanin kanssa, niin kuin mun ei tarvinnut stressata siitä, että pyöriikö nuo asiat tuolla, vaan me pystyttiin keskittyä siihen sisältöön ja brändiasioihin ja niiden rakentamiseen ja laittaa kaikki paukut sinne ja pysty luottaa siihen, että ne rullaa tuolla. Niin sen puolesta liputan jatkossa samaa. Yes. Päivi, mikä oli sun mielestä suurin oppi tässä? No joo, siis tuo projektipäällikkö ilman muuta. Ja mä ottaisin pikkusen takaisin tuosta, että minun mielestäni ei tarvitse olla edes näin laaja ja iso tapahtuma, vaan vaikka se voi olla pienempikin tapahtuma, vaikka niin kuin meilläkin tulee olemaan näitä satelliittitapahtumia, jotka ovat puolen päivän tapahtumia ja niin edelleen, niin ehdottomasti pitää olla se sisäinen projektipäällikkö, joka pitää ne kaikki langat niin kuin paitsi niin kuin teihin kumppaneihin, niin pitää ne kaikki langat siellä talon sisällä. Et kun mäkin mietin, niin kun me laskettiin, että noin 80 rautelaista joutuivat osallistumaan tämän toteuttamiseen. Jos miettii sitä, että te pystytte näkemään 8 rautelaisten pitämää presentaatiota, niin meillä oli ihan oikea casting. Esimerkiksi sitä varten. Ihmiset joutuivat niin kuin hakemaan sitä paikkaansa esitelmöitsijöinä, puhujina. Piti lähettää omat 1 minuutin preset, miksi sinut pitäisi valita. Me koulutettiin ne ihmiset ja hankittiin eri puolilta maailmaa, otettiin green screen studioita ja niin edelleen. Ja jos tällaisia asioita tehdään eteenpäin, me tehtiin demoja ja Mika voisi jopa kertoa, että miten saatiin yksi demo aikaiseksi, kun oli pikkusen ongelmaa siellä tuotannossa, ettei pystytty tekemäänkään sitä oikein. Mutta että jos ei olisi tämmöistä projektipäällikköä, joka on täysin dedikoitunut ja kaikki luottaa, että kyllä se hoitaa ne kaikki langat kasaan ja pitää huolen siitä, että ohjausryhmän palaverit on sovittuna aikana ja siellä on ne asiat, mitkä on niin kuin projektisuunnitelmassa päätetty ja niin edelleen, niin kyllä mun mielestä se on ihan A ja O, että on se dedikoitu projektipäällikkö tämmöiseen tekemiseen. Ja sitten yksi tärkeä asia on se, että se kulmahuone pitää koko ajan niin kuin lämpimänä ja tietoisena siitä, että missä mennään ja miten mennään. Ja niin kuin mä ainakin koin itse sen, että oli niin kuin tosi hienoa, että niin kuin, muutamat johtoryhmän jäsenet oli niin aktiivisia, että ne halusi mun kanssa pitää viikkopalavereja siitä, että missä ollaan menossa. Ja se innostus nousi sitä kautta niin kuin tosi paljon.
Sitten se, että meillä oli, siis nyt tässä on mainittu muutamat kumppanit, ketä meillä oli tässä, mutta meillä oli yhteensä noin 10 erilaista kumppania, jotka niin kuin osallistuivat niin kuin siihen sisällön tuotantoon ja niin kuin näiden tapahtumien aikaansaamiseen. Et niitä oli paljon, jos ei sitten ole, ja kaikkien kanssa oli juuri tuo, mitä Mika sanoi, että oli selkeästi määritelty, että mikä kunkin rooli on. Ja silloin niin kuin se pysyi niin kuin läjässä tämä kokonaisuus. Kiitos. Sitten Pauliina ja Tommi saa vielä erittäin lyhyesti sanoa omat oppinsa. Joo, no allekirjoitan, mitä tässä äsken tuli esiin ja se, että meillä oli tässä hyvin avoin keskustelu, sen kommunikointi, viestintä sisäisesti näiden eri toimijoiden välillä, mutta että ehkä se on sellainen, mitä vielä pitäisi tehostaa. Ei niin, että kaikki aika menee niin kuin palaverin ja kampaviinerin nauttimiseen siellä, vaan tehdään niin kuin järkeviä asioita ja pidetään vaan toisemme ajan tasalla niin kuin ihan päivätasolla. Niin tällainen. Tosi hyviä pointteja. Allekirjoitan kaikkia. Ehkä lisäksi vielä tähän niin se, että siellä lähtövaiheessa luodaan yhdessä, koostetaan se briefi, jossa on ne selkeät tavoitteet, kohderyhmät ja palataan siihen aikavälein. Eli se, että kun suunnittelu etenee, niin silti voidaan palata sinne, vaikka jätetään tilaa siihen eteenpäin viemiselle ja kehittämiselle, mutta silti siellä on ne tietyt rajat, että hei, tämän takia me ollaan tässä. Ja se ohjaa sitä tekemistä myös matkan varrella. Kiitos. Nyt meillä alkaa olla aika lopulla. Kiitos paljon osallistumisesta sekä puhujat että kuuntelijat. Pauliinalta voi varailla aikoja ja muihinkin varmasti voi ottaa yhteyttä, jos tämmöinen houkuttelee. Tallenne tulee teille sitten myöhemmin sähköpostissa ja jos jää jotain kysymyksiä auki, niin vastaillaan sitten vielä niihinkin.